Eli ajattelin tähän ekaksi videoksi laittaa tämmöisen ruokahalua nostattavan ja hurmaavan ruumiinsilpumisvideo. Eli mulla on 3 tämmöstä haukea. Nyt on haukeen kutuaika, eli nyt on oikein hyvä aika pitää katiskaa. Nää ei ole kyllä itse katiskoitu, sain nää tuttavalta. Kuitenkin ne on eilen otettu katiskasta ja otettu suolet pois ja huuhdeltu liimet paskat ulkona. Ja nyt ajattelin, kun tuossa näyttää pintalimaa vielä olevan, niin huuhdellaan ne vielä kertaalleen. Näistä pitäisi nyt iltaruoksi tehdä kalapullia. Elikkä ensin pitäisi fileoida ja laittaa ne palasiksi ja poistaa nahkaa ja sitten lihamylly. Eli palataan tuonnempana, katsotaan mitä tästä tulee. Siitä on ihan sikapalan aikaa, kun viimeksi tätä tehnyt. Tää ensimmäinen nyt ihan etäisesti näyttää jopa fileeltä. Se nyt ei ole niin väliä, minkä näköisiä niistä nyt tulee, koska nyt tehdään pullia. Ja veitsi kannattaa olla tosi terve, muuten tästä ei tule hevon helvettiäkään. Ja sitten tämmöinen osa tästä jäi. Tämä keitän kissoille. Tietysti ne ei noita piikkejä syö, mutta niistä saa nypittyä nuo lihat sitten pois. Ja jos nyt kokeilisi sitten seuraavaa uhria. Täällä on nälkäinen kissa odottamassa, että josko saisi evästä. Menee kyllä nyt vielä hetki. Laitetaan toi tohon. Kas niin. Semmonen. Sitten jos fileeksi tämän käyttäisi, niin tietysti työntää veitsen tonne alle, niin saa noin ruodat pois. Nyt sen ei ole niin väliä, koska jos nyt vetäisi tuosta kuitenkin, tosiaan kun näistä tehdään pullia, niin ne menee tuolla lihamyllyllä kyllä rikki. Jumalauta. Kyllä, tuon äskeisen välikohtauksen jälkeen sain nyt sitten jatkettua hommia. Tästä isommasta kalasta tuli tämän näköinen file. Tästä nyt jopa saisikin jotakin. Ja sitten tämän näköisiä niistä tuli, kun sai revittyä ton nahan pois. Sen sai oikein hyvin, kun tuli se peukalo tänne nahan ja lihan väliin, niin se lähti repimällä ihan koko alalta. Joo. Elikkä nämä 2 täytyisi tästä vielä repiä ja sitten laittaa noin tonne. Elikkä siitä tulee semmoista hienoa murakkeen näköistä kamaa ja siihen sitten soijakermaa ja sipulia ja kaurahiutaleita ynnä muuta. Tai korppujauhoja vaihtoehtoisesti. Joo. Eli palellaan taas tuonnempana. Että sillä viisi ton näköistä sitä nyt tuli kalpeata jauhelihaa. Tää itse jauhamisakti jäi kuvaamatta, koska tää paska ei pysynyt ollenkaan paikallaan, kun koitti yhdellä kädellä sitä jauhaa. Joten nyt täytyy tyytyä tähän valmiiseen lopputulokseen. Elikkäs se täytyy vielä punnita, koska en yhtään tiedä paljonko siinä on.
Eli tällaisella ohjeella ajattelin tehdä. Tää on 0,5 kilolle tää ohje. Korppujauheen tilalla ajattelin laittaa kaurahiutaleita tai kauraleseitä, koska korppujauhot sattuu olemaan loppu. Ja kerman korvaan soijakermalla ja kananmunan todennäköisesti soija jauholla ja vetellä, koska mä oon vähän tämmönen kausivegaani, vähän niin kuin en ole nyt taas käyttänyt kananmunaa ja jotain maitotuotteita ei käytetä ollenkaan. Ja kalaa syö varsinkin silloin, jos se on järvikalaa ynnä muuta kestävästi pyydettyä versio. Joo, ja tähän tulee desivettä ja desikermaa. Ja ton veten ajattelin korvata tällä, eli tää on ihan omin pikkukätösin tehtyä chiliketsuppia. Tää on sen verran vetistä, että se käy kurvaan periaatteessa sen nesteen. Joo, eli tämmöset. Tällä kertaa laitan sitten loppuun valokuvan vielä valmista tuotoksesta. Ja tämän reseptin voin tietysti laittaa tämän videon alle, jos jotakuta kiinnostaa. Elikkä ei muuta kuin vääntämään.